Hyvät kansalaiset ja kansalaiset ja kansalaiset ja kansalaiset. Kaikki nuoriso ja muu. Kaikki nuoriso ja muu. Rakkaat rippi. Älä. Kertoo eräästä pikkusesta Jori. Kertoo eräästä pikkusesta Jori. Tämä on kertomus kakkapökäleestä. Jori on semmonen imuroja. Sillä menee koulussa hyvin ja maailmani paska. Ja Jori sitten menee ja pissaa ja pasko. Jäätelöautomaatti ikään kuin kostoksi. Mulle. Sitten sieltä tulee rehtori Parka ja menee ostamaan vaniljajätskiä. Arvatteko miten siinä käy? No mies sitten ostaa vaniljajätskiä. Eikä juuri naurattanut Ismoa. Kertokaa tää sanoma kaikille kansalle. Itellin kävikö, kävikö? No sitten tämä Maribo lähtee kaupungille ryypiskelemään ja syö sen yhden sienenkin. Was the black sheep of the family. I was the best of the family. I don't know all these words. I had body turds with my bird. We had George, we had Bob, we had Bruce and the sauce. Hey, I do the